Arvoisa kansleri, hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät, kära medlemmar av universitetsgemenskapen, dear members of the university community, dear excellencies. Olemme viime vuosina nähneet valtavia maailmanlaajuisia yhteiskunnallisia murroksia. Maailmanpolitiikan murroskohdissa globaalit valtarakenteet, taloudelliset järjestelmät ja poliittiset ideologiat ovat suuren muutoksen tilassa. Murroskohdat voivat olla sekä uhkia että mahdollisuuksia. Konfliktit lisäävät epävarmuutta ja turvattomuuden tunnetta. Samaan aikaan muutoksessa itää aina siemen johonkin uuteen. Kansainväliset murrokset heijastuvat niissä keskusteluissa, joita käydään yliopistoissa ja tieteen kentällä. Kun yhteiskunta ympärillämme muuttuu, yliopistolla on aktiivinen rooli keskustelijana ja ratkaisuiden etsijänä tieteen ja tutkimuksen kautta. Hyvä yleisö, arvoihimme perustuu kaikki se, mitä tavoittelemme. Yksi yliopistomme 4 arvosta on sivistys. Se ohjaa meitä oikeaan ja tarkoittaa nykyajassa ratkaisuja Suomen ja maailman parhaaksi. Helsingin yliopisto on kouluttanut lähes 385 vuotta suomalaisia asiantuntijoita palvelemaan yhteiskuntaa. Olemme edistäneet suomalaisen identiteetin rakentamista ja tasa-arvoa, hyvinvointiyhteiskuntaa, talouselämän ja teknologian kehitystä sekä Suomen kansainvälistä vuorovaikutusta ja suhteita globaaleihin yhteisöihin. Our economy increasingly relies on international trade and economic engagement. Furthermore, internationalization has led to a surge in immigration, making our society more diverse and multicultural. Our identities, too, are being substantially shaped by global developments. Culturally, economically, and politically, we belong to multiple groups simultaneously. Traditional concepts of citizenship are being challenged and reshaped. Universities are key places for us to redefine our identities in a changing world. Here, a variety of cultures, nationalities, and generations come together. We engage in socially prominent critical conversations, conduct scholarly research, and influence society by unlocking opportunities for new insights. Within the academic community, we hold different views about international crises and about how the university should respond to them. The key is to make everyone heard, as we just heard. We can do this through ongoing constructive dialogue, incorporating a range of opinions. University's duty is to promote peace and dialogue through science and research, and we condemn all violence and wars. Social values, norms, and practices change, and the academic communities change them. We are in the process of defining who we are as a nation, both now and in the years ahead. Universitetet är också en bärare av hopp. Hopp innebär lösningar. Bland universitetets värderingar har våra lösning sin grund i strävan efter sanningen. Vi söker ny kunskap, tänker kritiskt och producerar högkvalitativ forskning och undervisning. Vår forskning hjälper till exempel med att utveckla etiskt artificiell intelligens och mer exakt diagnostik av sjukdomar. Vi bedriver genetisk spetsforskning och utbildar världens bästa lärare. Vårt universitet är också känt som en pionjär inom klimatforskning och en främjare av kunskap om rättsstaten. I tider av global oro
är det särskilt angeläget att värna om ett öppet samhälle där vetenskapen bidrar med att förklara och utveckla kunskap om skeenden i omvärlden. När vi strävar efter sanningen utvecklar vi lösningar för alla och skapar välfärd både nationellt och globalt. Vi arbetar för en rättvisare, sundare och tryggare värld. Arvoisat kuulijat, kolmas arvoistamme on vapaus. Se tarkoittaa yliopiston autonomiaa ja samalla myös vastuullisuutta. Yliopisto on itsenäinen, mutta ei yhteiskunnasta erillinen organisaatio. Meillä on vapaus käyttää saamamme mahdollisuudet niin kuin itse katsomme parhaaksi. Tutkijoilla on akateeminen vapaus valita tutkimuskohteensa ja opiskelijoilla koulutusalansa. Tutkimuksen vapauteen kuuluu tutkimuseettisten käytänteiden noudattaminen, sillä vapaus edellyttää vastuunottoa. Yliopisto on myös yhteiskunnan palveluksessa. Tämä tarkoittaa mahdollisuutta tehdä työtä sellaisen yhteiskunnan eteen, jonka näemme tavoittelemisen arvoiseksi. Kun koulutamme laajasti ajattelevia eri alojen osaajia, edistämme myös tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Yliopistona voimme päättää siitä, haluammeko laajentaa korkeakoulutuksen saavutettavuutta. Strategiamme yksi kärki on, että tiede ja oppiminen kuuluvat kaikille. Teemme siksi valintoja sen saavuttamiseksi, että yhä useampi voi suorittaa korkeakoulututkinnon. Tulevina vuosikymmeninä Suomi tarvitsee korkeaa osaamista yhä enemmän. Korkeakoulutuksesta tekee erityisen valtin sen laaja-alaisuus. Yliopistoista ei tule pelkästään tarvittavien taitojen osaajia, vaan laajasti ajattelevia, sivistyneitä ihmisiä, joilla on kulttuurien tuntemusta ja yhteiskunnallista osaamista. Olemme vaatineet valtiolta sitoutumista korkeakoulutettujen määrän nostamiseen 50% sekä riittävien resurssien takaamista yliopistoille tähän työhön. Nykyisessä hallitusohjelmassa on sitouduttu nostamaan väestön koulutustasoa ja valtio tukee muun muassa pysyvää lääketieteellisen ja eläinlääketieteellisen aloituspaikkojen määrän lisäämistä. Myös akuuttia pulaa varhaiskasvattajista on lähdetty korjaamaan. Koulutustason nostaminen vaatii pitkäjänteistä panostusta valtiolta, mutta se vaatii myös yliopistoilta uusiutumiskykyä. Yliopistolla on rohkeita tekijöitä ja monipuolista osaamista, jotta tutkittu tieto voi siirtyä käytäntöön yhä vaikuttavammin. Meidän on varmistettava, että koulutuksemme on relevanttia ja että pystymme vastaamaan yhteiskunnan tarpeisiin. Huomisen haasteet ratkotaan tänään tehtävällä tutkimuksella. Mitä läheisemmät siteet meillä on ympäröivään yhteiskuntaan, sitä paremmin saamme tieteen ääneen kuuluviin ja pysymme ajan tasalla ympäröivän maailman haasteista. Yhteistyö kaupunkien, yritysten ja muiden yhteiskunnan instituutioiden kanssa tuo sekä valmistuneille opiskelijoille työpaikkoja asiantuntijoina että tutkimustietoa yhteiskunnan käyttöön. Elinvoimaiset yliopistot tekevät yritysten kanssa yhteistyötä, kouluttavat osaajia, huolehtivat riskipitoisestakin tutkimuksesta ja synnyttävät uutta liiketoimintaa ja uusia innovaatioita. Koulutuksen saavutettavuuden lisäämiseksi on tärkeää varmistaa yksilölliset opintopolut, jotta korkeakoulututkinnon voi suorittaa joustavasti omien tarpeiden sekä kiinnostusten mukaan. Yliopistojen on suunniteltava uudelleen opetus- ja opiskelukäytäntöjä, tehostettava ohjausta ja hyödynnettävä opetuksessa myös tekoälyn mahdollisuuksia. Opintojen valinnaisuus ja sujuvuus voidaan meillä huomioida entistä paremmin, kun tiedekunnat aloittavat tänä lukuvuonna opetussuunnitelmien uudistamisen. Myös opiskelijavalintojen valtakunnallinen uudistus on loppusuoralla ja toteutuu todennäköisesti ensi keväänä. Uudistus lisää opiskelijoiden mahdollisuuksia hakea yhdellä valintakokeella joustavasti usealle alalle.
Arvoisa juhlaväki, yliopistomme arvoista 4. on yhteisöllisyys. Sen pohjana on tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja toisten kunnioitus. Näille rakentuu pohja luottamukselle ja avoimelle kohtaamiselle sekä yhdessä tekemiselle. Olemme yhdessä iso ja vaikuttava yhteisö, jolla on mahdollisuus tehdä aidosti vaikuttavia tekoja paremman yhteiskunnan puolesta. Me elämme yhdessä yhteiskunnan murroskohdissa ja luomme tulevaisuutta tieteen voimalla maailman parhaaksi. Toivon meille kaikille uteliaisuutta, intoa ja uusia kohtaamisia. Hyvää uutta lukuvuotta ja önskar alla ett gott nytt läsår. I wish you a great new academic year.
kansleri, arvoisa rehtori ja arvoisa juhlaväki. Sivistys on sana, joka esiintyy usein juhlapuheissa, etenkin näin sivistyksen juhlavuonna. Joten mikäpä olisi luontevampi teema tälle puheelle. Valitettavasti vain kovin usein sivistyksen arvostus jää puheiden tasolle, vailla syvällisempää merkitystä. Yliopiston keskeinen ydintehtävä on vaalia sivistystä, synnyttää uutta tutkittua tietoa, kouluttaa uusia tieteentekijöitä ja asiantuntijoita, sekä vaikuttaa yhteiskunnallisesti valistaen. Mutta laadun sijaan sivistyksen määrää mitataan tunnetusti määräajassa valmistuneilla tutkinnoilla sekä JUFO-luokituksilla. Sivistys on keskeinen osa yliopistoyhteisöä, sillä me olemme niitä, jotka välittävät sivistystä eteenpäin uusille sukupolville, jotka vuorostaan välittävät sen eteenpäin omalla vuorollaan. Näin uuden lukuvuoden myötä yliopistoon on saapunut taas suuri joukko uusia opiskelijoita, jotka opetushenkilöstö yrittää runnoa oravan pyörän läpi tavoiteajassa. Nykyään opiskelijalla on entistä vähemmän aikaa sivupoluilla harhailemiseen ja oman yleissivistyksen kasvattamiseen. Mutta ehkä maamme johdon tavoitteena onkin entistä kapea-alaisempi sivistys. Tohtorin tutkintovaiheessakin pitäisi kohta saada väitöskirja ulos 3 vuoden rahoituksella. Kunnollista monografiaa ei tuossa ajassa kirjoiteta, joten onkin luontevaa, että väitöskirjan pituusvaatimuksia lasketaan, ja nyt väitöskirjaksi riittääkin 2 artikkelia, poikkeustapauksessa jopa 1. Ehkä voisimme lopulta palata Turun Akatemian aikaiseen perinteeseen, jossa professori kirjoittaa ohjattavalleen väitöskirjan, jonka tämä sitten vain puolustaa väitöksessään. Tällä tavoin saisimme uusia tohtoreita alle vuodessa. Mutta jos vakavissaan puhutaan, niin tutkintoaikoinen ja opinnäytetöiden pituuksien lyhentyessä pitää tehdä kaikki mahdollinen sen takaamiseksi, ettei samalla laske myös suomalaisen tutkimuksen laatu. Suomalaisten tutkintojen vahvuutena on ollut juuri niiden laajuus verrattuna monien muiden maiden kapeampipohjaisiin tutkintoihin. Enkä usko, että meidän välttämättä kannattaa lähteä kilpailemaan tutkintotehtailussa, vaan panostaa jatkossakin määrän sijasta laatuun. Ofta krossas en ung forskares rosa bild av idka vetenskap ganska snabbt när hen lär känna den kontinuerliga ansökningsrumban. Genast efter att ha fått finansiering för en kort tid måste man planera att söka nästa, istället för att kunna fokusera på den ena forskningen i fred. Det krävs ett slag uthållighet och passion att uthärda djungeln av visstidsanställningar och korta stipendier. Mer än hälften av universitets forsknings- och undervisningspersonal arbetar med tidsbegränsade kontrakt och många har korta perioder av arbetslöshet mellan arbetsförhållandena och finansieringsperioderna. Bekanta och släktingar som arbetar utanför universitet har ofta svårt att förstå varför smarta människor går med på så osäkra arbetsförhållanden. En del av oss blir trötta på vägen, men vi fortsätter att ägna långa dagar för att säkra den finländska bildningens framtid. Community is central to the preservation and expansion of Bildung, or sivistys in Finnish. Bildung is not bound by stone walls, but our community is fragmented and tacit knowledge is lost if the members of our community work only remotely and meet only as talking heads on a computer screen. Solutions for the changing realities of our work that drive us into even smaller and less work-friendly spaces are effectively pushing many people to stay at home. It is good that there is flexibility in working life and that it is sometimes possible to work remotely. But there should also be a genuine opportunity to work together on campuses without disturbing the other people present. Working arrangement should take into account that some people need space to brainstorm together and others need silence to go through source materials and write. This cannot be done in the same open space. Teaching should also focus on creating genuine interactions between teachers and students, which cannot take place online, especially if students are watching a lecture as a recording.
Tuntuu erikoiselta sivistyksen vaalimiselta, että yliopistoille asetetaan tiukkoja tavoitteita kouluttaa entistä suurempi määrä ihmisiä ja samaan aikaan leikataan resursseista, tiloista ja henkilöstöstä. Tälläkin hetkellä rekrytointiin kohdistuneet rajoitukset ovat tiukentuneet, joten tulevaisuudessa ei kaikkien määräaikaisia sopimuksia todennäköisesti jatketa. Ja osa sivistyksemme vaalijoista joutuu etsimään muita töitä. Rahoituksen tiukentuessa on ilo havaita, että Helsingin yliopiston sijoitustuotot ovat kasvaneet. Toivottavasti osa näistä tuotoista investoidaan henkilöstöön ja resursseihin, jotta voimme tehdä työmme paremmin. Kaikesta tästä huolimatta koen, että yliopistoyhteisömme tekee hienoa työtä sivistyksen etulinjassa. Ja sivistyksen jatkuvuuden suurin tae on se yhteisöllisyys, jonka kaikki me yliopistolaiset, opettajat, tutkijat, hallinto ja opiskelijat jaamme keskenämme. On hienoa olla täällä yhdessä teidän kanssanne juhlistamassa uuden lukuvuoden alkua. Tänäkin vuonna teemme työtä yhdessä tieteen ja sivistyksen puolesta. Kiitos. Thank you. Arvoisa kansleri, rehtori, vararehtorit, uudet opiskelijat ja juhlavieraat. Lähes 100 vuotta sitten eräs tutkija tarkasteli tavanomaisia tulehduksia aiheuttavien bakteerien elinkaaria. Tutkimukset tuottivat journaaleihinkin päätyneitä, vaikkakin melko vähän kiinnostusta herättäneitä tuloksia. Sekaisten tapojensa mukaisesti tämä tutkija unohti yhden bakteeriviljelmän kannen auki kesälomansa ajaksi. Pitkien ja lämminten kesäkuukausien aikana siivoamatta jääneen laboratorion paksussa ja kosteassa ilmassa leijuneet itiöt pesiytyvät pimeälle sivupöydälle jääneeseen petrimaljaan, jonka ravinteet tarjosivat rikkaan kasvualustan homeelle. Kuukausia myöhemmin lomalta palattuaan tämä tutkija huomasi, että bakteerit eivät kasvaneet homehtuneessa viljelmässä. Koe toistettiin ja penisilliiniksi tunnistetun homeen lääkinnälliset vaikutukset havaittiin. Pian jo julkaistiin tutkimusartikkeli, mutta vastoin odotuksia sitä pidettiinkin merkityksettömänä löytönä, joka pitkälti unohtui yli vuosikymmeneksi. Penisilliinin matka unohdetusta alaviitteestä petrimaljan homeesta lääketieteelliseksi maanjäristykseksi oli pitkä ja kivinen. Siihen kuului kritiikkiä ja sivuuttamista. Mutta kertomuksen tutkija Alexander Fleming sai lopulta löydöksestään Nobel-palkinnon lähes 20 vuotta ensihavaintonsa jälkeen. Haasteet ja kritiikki ovat puolestaan vaipuneet unholaan. You see, history does not remember the cynic, nor are the wheels of progress turned by those who sneer at the fallen. The souls and spirits of nations are not raised up by those who burn books and paintings in the fires of critique. On the contrary, history belongs to those who dare stray from the easy path into the gravelly ditch, who sting their hands in its nettles, and whose tears mix with the dirt staining their faces. It belongs to those who dare see the laws of the universe in falling apples and redemption in mold. Animals flee from burning forests, but one day, many lifetimes ago, a determined one walked, despite the warnings and terror of others, courageously toward the fire. We do not know what the person who first wielded fire looked like, but their face must have been covered in ash and dust, and they must have stumbled and returned to their feet on their way to that blazing forest, and the flames must have pierced their hands like nails. Tänä päivänä Helsingin yliopiston tunnuksessa roihuaa tuo sama tuli,
jonka valjastamalla ihminen erotti itsensä muista eläimistä. Tänään kysymykseni on teille, uudet opiskelijat ja kaikki muutkin läsnäolijat. Aiommeko rohkeasti, kompastellen, kyynikkojen pilkasta riippumatta, kävellä määrätietoisesti tuota liekkiä kohti? Aiommeko antaa sen valaista yön, antaa sen läpäistä itsemme, sytyttää meistä uusia ihmisiä? Jos valitsette kävellä kohti tulta, uudet opiskelijat, se, joka on aiemmin kauhistuttanut teitä, voi olla avain tulevaisuuteenne. Maailma tulee kääntymään ylösalaisin ja home muuttumaan ratkaisuiksi ihmiskunnan suurimpiin vitsauksiin. Minnet av Fleming berättar inte bara om ett skriande mod och en enträgen ihärdighet. Det påminner oss om att mänskliga ansträngningar inte är fullkomliga, utan tvärtom ofta fulla av misstag, planlöshet och kaos. Det är också ett faktum att Nobelpriset i medicin 1945 för penicillinet inte delades ut endast till Fleming, utan också till Ernst Chain och Howard Florey, som spelade en viktig roll i Flemings arbete och som såg en ljusglimt i Flemings möjliga slump. Sällan gör någon stora bragder på egen hand, även om det vanligen är stormännen som skiner i historiens kanon. Näin ollen minulla on teille, uudet opiskelijat ja miksei muutkin läsnäolijat, 3 ohjetta tuleville opiskeluvuosillenne. 1. Olkaa valmiita tekemään virheitä. 2. Uskaltakaa harhailla ja astua sivuun valmiiksi raivatuilta teiltä. Ja 3. Löytäkää tukea opiskelijatovereistanne ja uskokaa toisiinne. Kiitos. and you and me. No matter how they toss the dice, it had to be
The only one for me is you, and you for me, so happy together.